No niin, moromaan kaikille meikäläisen nimi on Jonno Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on, että kävelyvideot tehdään jatkossa tänne hashtags bonusvlogi. Joo, näin on. Mä poistin mun kävelykanavan, eli sitä ei oo enää YouTubeessa ollenkaan, mutta kun mun puhelimella, koska mä en osaa kirjautua ulos mun puhelimeen, niin ja. Joo, eli siis tänne tulee jatkossa kävelyvideot, joo. Mä en näin, että bonusvideot on sitten nää kävelyvlogit. Näin on. Joo. Tälleen sitten tapahtuis. En mä jaksanu enää tota kävelykanavaa. Niin mä päätin, että kun on ennenkin tehty tänne, niin miksei jatkossakin tehdä niin kävelyvideo tänne. Näin on. Joo. Sinne lähti kävelykanava kävelemään. Joo, sitä kanavaa ei ole, eikä enää tuu. Näin on. Kaikki videot siirtyy tänne. Näin kävelyvideot jatkossa tulee. Joo. Näin on. Joo. Eli bonuksena saatte sitten kävelyvideoita tänne jatkossa. Näin on. Kävelyvideo is back tänne kanavalle. Joo. Näin on. Mutta joo. Nämä videot näitä ollaan nyt tässä, se on moro. Tilaa kanavaa, niin et missä on mitään.